Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Pari semmoista mielenkiintoista asiaa. Tämä Kirsi Jääskeläinen, joka viimeksi siis on siellä kirjeenvaihtajaksi mennyt ja todisti tämän metroiskun siellä New Yorkissa. Ja oli nyt mielenkiinnolla odotin, että minkälainen tarina siitä metroiskusta hän sitten kertoo. Ja tämä oli kyllä aika mielenkiintoista jos en sen näitä aikanaan tutkimaan, en olisi ikinä uskonutkaan näitä yhteyksiä. Eli tämä Kirsi Jäskeläinen artikkeli oli suoraan sama kuin tämän epädemokraattisen puolueen toimiston Nämä ajatushautoma oli tästä artikkelin suunnitellut. Se oli melkein yksi yhteen. Eli siinä sen sijaan, että puhuttaisiin siitä, että poliiseja on aivan New Yorkissa liian vähän, niin sitä vastustettiin sillä, että, että nämä tummaihoiset kokee poliisin läsnäolon huonoksi, tämmöiseksi uhkaavaksi tai miksi ne nyt sitten kokeekaan huonoksi. Kun jokainen tietää, että Kuliani esimerkiksi aikanaan sai tuon New Yorkin väkivallan, todella kuriin ja hän myöskin mafiosoja sai siellä vastuuseen. Eli kyllähän nyt, eihän voi niin olla, että, että poliisien määrän lisääminen aiheuttaa turvattomuutta ja kaikkea sellaista. Tämmöistähän tämä artikkeli suurin piirtein yritti esittää, tämä iltasanoman Kirsi Jääskeläisen artikkeli. Sitten siinä esitettiin väite, kun New Yorkissa siis on Yhdysvaltain kovimmat aselait – niin että kun se ei hillitse, kun siellä on väkivaltaa, hän siellä siis vaan ole väkivaltaa, se on kaikenlaista. Siis rikollisuus on räjähtänyt New Yorkissa. Ja ylipäänsä näillä ja demokraattien hallitsemilla alueilla sen takia kun heillä on ollut näitä massiivisia poliisivastaisia mielenosoitusten tukemista ja poliisin oikeuksia ja mahdollisuuksia on rajattu. Jopa siis meidänkin leidistö on joutunut sitä toteamaan siellä haastatellessaan poliisia, mutta sitten täytyy haastatella niitä poliisia, jotka ilmoitti kuitenkin tätä demokraattista tai epädemokraattista puoluetta äänestävän ja Heille siinä oli joku jäämässä pois poliisin hommistakin, kun on niin kauhean väkivaltaista ja turvatonta olla poliisina. Mutta siitä huolimatta tärkein oli, että hän äänestää tätä epädemokraattista puoluetta. Sitten siinä esitettiin sellaista, että näitä kodittomia ja näin. No sehän on semmoista, että eiköhän se tämän, koko tämä hallinto, joka on siellä demokraattien käsissä, eikö se heidän asiansa olisi hoitaa tämmöisiäkin asioita. Sitten annettiin ymmärtää, että ne aseet virtaa sieltä etelästä, No, ne varmaan virtaa vähän joka puolelta sen takia, että kyllä ne rikolliset aina ne aseet löytää. Ja jos ajatellaan, niin kyllä aseilla puolustautuminen on välillä jopa ihan välttämätöntä amerikkalaisen kaltaisessa maassa. No, sitten sieltä vihjattiin tietysti sinne Floridaan, että siellä on enemmän näitä ampumisia ja muita, no sehän on vanhastaan ollut. Florida nykyinen tuota, kuvernöörihän on saanut ne luvut pysymään alempana, ja saanut poliisia lisää ja saanut paljon hyvää aikaa, niin nyt sitten juuri tätä presidentinvaaria silmällä pitäen Florida otettiin esille. Ja siis tämä koko artikkeli on suoraan siis syöttölapaan, demokraattisen tai epädemokraattisen puoluekoneistolta, niin kuin ne Hillary Clintonin nämä sähköpostitkin paljastavat. Ja niin siinä vaan sitten kävi, että taas kerran tällaisen erikoisen asian eteen me joutuimme. Tällainen tämä maailma on. Ei voinut olettaakaan minkäänlaista puoluetta. Me jatkamme ja jos teitä kiinnostaa pohtia tämmöisiä ihmeellisyyksiä, mitä joku puolue toimisto voi operoida Suomen lehdistöä. Et Suomen lehdistö suoraan ottaa jonkun puolueen, tiedotus ja tämmöisistä, kun pitäisi puhua väkivallasta, väkivallasta lapsia, ää, naisia, raiskauksia, kaikkea mitä hirveitä Yhdysvalloissa on nyt tapahtunut ja turvattomuudesta, niin sen sijaan, että siitä puhuttaisiin avoimesti, että se johtuu paljolta myöskin siitä, että poliisien määrää ei ole lisätty, vaan sitä on jyrkästi vähennetty. Kuulemma on sitten nämä tummaihoiset voivat tuntea olonsa turvallisemmaksi, kuin ei ole poliiseja. Ja määrärahoja on karsittu aivan ratkaisevasti. Valtava, siis nämäistä on, monet poliisit on siirtynyt eläkkeelle tai muihin hommiin. Ja tämä koko Amerikan tilanne on tavallisen ihmisen kannalta suorastaan huolestuttava. Niin eipä huolen haivaa, jos tuota, niin selityksiä löytyy vähän niin kuin täältä Joe Bidenilta, että kun inflaatio laukkaa, niin se onkin nyt sitten... Putinin syytä ja, ja jotenkin siihen vielä ympätään joku kansanmurha, joka on tietysti ihan totta, varmaan siellä kansanmurhaa sitä tutkitaan ja se selviää, mutta kyllä tämä inflaatio on kyllä ihan varmasti Joe Bidenin kotitekoinen, koska se aina käy niin, että kun demokraattinen presidentti tulee valtaan, niin hän ajaa niin suuren määrän näitä budjettia, näitä asioita, että tulee hyvin hyvin miinusmerkkinen budjetti. Ja totta kai sitten kun rahaa pitää painaa, niin inflaatio se vaan etenee voimakkaasti. Tämmöisten asioiden äärellä olemme. Jos sinua kiinnostaa tosiaan nämä ajatukset, niin tilaa ihmeessä tämä kanava ei maksa mitään. Ja peukuta, jos tykkäsit, ja minä peukutan teille. Mennään eteenpäin ja katsotaan, mitä se epädemokraattisen puolueen puolustustoimisto taas sitten tuottaa, jotta meidän tämä lehdistömme voi sen ajatuksen kopioida. Mutta tämä oli kyllä tämä Kirsi Jäskeläisen artikkeli siinä mielessä erikoisen onnistunut, että se oli täysin suoraan. Hän ei mitään juurikaan omia ajatuksiaan siihen laittanut, vaan että se oli suoraan sen demokraattisen tai epädemokraattisen puolueen puoluetoimiston eh, ohjaama tämä artikkeli. Kaikkea hyvää teille ja jatketaan. Hei!